Ainakin vaihtotukat, vaihtohanskat, juomapullo, ruokailuvälineet. Nää on ne kaikkein tärkeimmät. Ei, ruokailuvälineet ei mainittu siinä meidän listaa. Joo, niitä ei muuten ollut listassa. Tehtävänä on rakentaa annetusta materiaalista vapaalla tyylillään toteutettu kuljetuslaite. Kuljetuslaitteella on kuljetettava vartijon yhden jäsenen tavara työrastiin ja vartio saa käyttää suorituksensa omia materiaaleja. Joo, täällä on joku ihan pirusti jäätä. Tässä on ainakin puoli metriä. Tää pitää hakata tonne veteen asti. Mistä sitä vettä ei tässä jäädä keittää? Täällä ei vielä rastehenkilöä niinkään. Eikö on? Näin! Mitkä fiilikset? Erittäin ikävä. Penkkarit! Ulkona kakkosrastilta! Jee! Huoltotauko. Mikä fiilis? Nälkä on jo väsyttää, mutta kyllä sitä jaksetaan painaa. Tämähän menee oikein hyvin, tilanne on hallinnassa. Onhan tää ollut Tuolla on aivan näitä mahtavaa. säätäjäjohtajia, jotka ei osaa yhtään mitään. Nimenomaan. Aikataulukin myöhästyy 4 tuntia. Tässä Lasin kanssa mietittiin, että mahtaakohan tää olla ollenkaan niin hankala PT, että tää ansaisi se tommosen Huure PT nimen, mutta ja se toden totta taitaa olla ansaittu. Teko vauhdissa. Vähän häröä täällä, häröilyä on vartiolaisten keskeneisyyydessä, mutta eiköhän tää tästä kohta järjestyy ja kaikki pääsee onnellisesti nukkumaan. Kaikki on kumminkin selvinnyt Kuka PT:stä aika vartio hyvin. voittaa PT? Meidän vartio tietysti, mitä sä oikein luulet? Kello on 11. Fiilikset on kaikilla hyvät, mutta vähän väsyneet. Joonoilla on vielä paperitöitä, vaikka muille jakaa. On. Ei ole. Eikö se oo? Eikö se oo? Jos sä kirjoitat siis takana, niin mä oon vihanen sun. Varokaa, piippu lentää! Kello on 9.01. Kaikki ovat heränneet enemmän ja vähemmän. Niin. Loppuun. Mehän juotiin ja No niin, mikä fiiliksillä? Hyvät fiilikset. joo, saatiin varmaan parempi kuin Arnilla veikkaisin. Päivä 2, kello 13.40. Ja yksi joku random tyhmää rasti jäljellä. Viimeinen vartio saapuu Kirtaipaleen loppuun. Joutui tekemään poikkeuksellisen päätöksen tasapistetilanteen johdosta. Näten ykkössijan saa vartio Pyörre 45,5 pistettä.